Ennen laskutuksen aloitusta on hyvä käydä läpi perustiedot ja laskutuksen asetukset. Myynnin perustietoihin ja asetukseen pääsee myyntiosion alta kohdasta perustiedot ja asetukset. Käydään tällä videolla läpi myynnin perustiedot. Myynnin perustiedoissa voidaan määritellä tarjouksille, tilauksille ja myyntilaskuille tulostuva huomautusaika ja viivästyskorko. Viivästyskorkoa käytetään myös laskentaperusteena korko- ja perintälaskujen muodostuksessa. Perintäkulua käytetään oletuksena esimerkiksi asiakaskohtaisessa perinnässä. Oletuksena järjestelmän väliaikainen asiakas on tilapäinen asiakas. Käyttäjä voi kuitenkin itse valita järjestelmän asiakkaista haluamansa tilapäisasiakkaan. Tässä kentässä voidaan määrittää oletustuote ostolaskujen jälleenlaskutukseen. Tätä tuotetta käytetään myyntilaskulla, mikäli jälleen laskutettavan ostolaskun tuotetta ei löydy tuoterekisteristä. Tulostusmuodot kentässä määritetään järjestelmän yrityskohtaiset oletustulostusmuodot, eli millaisena tarjous, tilaus ja lasku tulostuu asiakkaalle. Asiakaskortilla voidaan määrittää myös asiakaskohtainen oletustulostusmuoto, joka yliajaa myynnin perustietojen asetuksen. Lisäksi tulostusmuoto voidaan vaihtaa vielä lähetysprosessissa laskukohtaisesti. Mikäli laskulle halutaan viivakoodi, tulee oletustulostusmuodon olla lasku plus tilisiirto. Tuotteen A-hinnassa näytettävät desimaalit määrittää, kuinka monta desimaalia tulosteille tulee laskurivin netto- ja bruttomuotoisiin hintoihin. Niputa mallien tuoterivit tulosteilla valinta on käytössä vain laajennetussa tuotehallinnassa. Mikäli asetus on valittuna, niputtuu saman mallin samalta varastolta peräisin olevat tuotteet yhteisen tuoterivin alle, vaikka ne olisivat laskulla eriteltynä. Myyntilaskujen oletuslaskentakohteet voidaan valita joko laskukohtaisesti tai laskurivikohtaisesti. Jotta laskentakohde voidaan määrittää laskuriveittäin ja laskentakohteet voidaan määrittää oletuskohteiksi asiakas- tai tuoterekisteriin, tulee valintana olla laskurivikohtaiset laskentakohteet. Laskukohtainen valinta ei näytä laskentakohteita laskuriveillä lainkaan. Tässä kohtaa valitaan, mitä tapahtumia voidaan lähettää eteenpäin sähköpostitse. Lisäksi sähköiset palvelukanavat valikosta tulee olla asetettu käyttöön myyntilaskun välitys sähköpostitse. Varaston arvostusmenetelmä näyttää, mikä varaston arvostusmenetelmä on käytössä. Varaston arvostusmenetelmää voi vaihtaa Hallitse linkin kautta. Menetelmistä on kerrottu tarkemmin omalla ohjevideolla. Kohdista osasuoritukset oletuksena valinta tulee olla käytössä, mikäli halutaan osasuoritusten kohdistuvan viitteen perusteella automaattisesti laskuille. Esimerkiksi, jos asiakas maksaa laskun osissa, niin se osa, jonka asiakas on maksanut, kirjautuu automaattisesti maksetuksi ja laskun loppusumma jää avoimeksi. Mikäli yritys käyttää suoramaksuja, voidaan tällä valinnalla ottaa kantaa, meneekö suoramaksuista asiakkaalle ennakkoilmoitus. Mikäli asiakaskortilla on annettu oletusyhteyshenkilö, niin valinta tuo asiakkaan oletusyhteyshenkilö laskulle ottaa kantaa siihen, näytetäänkö yhteyshenkilö laskulla vai ei. Muista lopuksi tallentaa tehdyt muutokset.